Mulla on sen takia, kun mä en koko ajan pysty kuvaamaan tätä näin, niin mä katson vaan näitä vaiheita, niin tuo kello pyörii tossa kännykässä, että mä näen sen kokonaisajan, mitä menee. Että jos ihmettelet, mitä se siellä. Koska mä joudun lopettaa tätä aina, että jos tulee potilaita ja tästä mä joudun vastailemaan puhelimeen ja kaikkea muuta. Miten sä oot tykännyt olla osastolla töissä? Joo, kivaa. Joo. Oikein välillä vähän sellaista, että niin jos on hirveän kiire, niin tällainen suunnilla, että olisiko ollut siis ollut vähän helpompaa. Sillä kun ne potilaat ei silleen, tiedätkö, tietyllä tavalla Joo. pidä kiireisenä. Totta. Siellä on toisenlainen rytmi. Onhan sielläkin niitä kiireellisiä hetkiä. Mutta ei siellä ole kivaa kuin monta, jos siellä. Sinne tuli nyt toi keikalle toi Sirje. Siellähän on tosi paljon vaihtunut se porukka. Et siellä on niitä neuron ihmisiä, Liisa ja Jacqueline. Ja se on kyllä tosi paljon vaihtunut porukka. Ja varmaan vieläkin tulossa vaihdoksi. Ei varmaan vuokko ole kauhean kauan. Ja sitten mä kuulin, että sieltä on lähdössä muitakin pois, mutta että niistä ei saa vielä kuulemma kertoa. Mä en usko, että vuokko menee eläkkeelle, niin meneekö se sitten vuodeosastolle jonnekin kokeiluun? Ei se vuodeosastolle. Se on niin leikkuri-ihminen, mutta että... Ei se kyllä eläkeikäinen ole. Vuokkoko? Niin. Mun täytyy miettiä. Se eläkeikä on vähän semmonen liukuva käsite. Se on 62 tonne 70. No nykyään kyllä voi olla 25 eläkkeellä. Niin, ei sen puoleen joo. Oltaisiko me Vuokon kanssa suunnilleen sama ikäisiä, että mä oon 58. Niin, eli lähelläkään eläkeikää. Lähelläkään. Mulla on 4 vuotta eläkeikä. Mä eläke. Onko? Joo. No niin, mä ehkä tästä niinku sukupolvesta ajattelen, siis kun mulla Niin. on se ennustettu eläkkeelle pääsy niin myöhään, niin sulla on se tuet pääset vähän. Mihin aikaan sä sit pääsisit Eikö se eläkkeelle? 67-vuotiaana tai jotain Ai tyyliä? niin myöhään. No niin. Aika järkyttävää. Niinpä. Mun eläkeikä on 62 vuotta 4 kuukautta. Se johtuu siitä, että mulla on tietysti niin hirveän pitkä työura takana. Eli mulla tulee lähemmäksi 50 vuotta työtä, yhtäjaksoista työtä, kun mä jään eläkkeelle. Sitten on aika pitkät tovit ollut samojen työnantajien palveluksessa. Että täällä on vähän kuntapuolella erilaista kuin yksityisellä, että mä joutuisin varmaan olemaan pitempi. Sitten mä oon tehnyt kolmivuorotyötä monia vuosia ja ne laskee mulle painotetun eläkeiän, eikä mun ei tarvitse olla niin ihan loppuun asti. Sä laitat noille potilaille, mehän Silkasta mielenkiinnosta näitä kyselen, noihin nokkiksi tommoset pillit. Kato, joillakin oli